Vuonna 1971 käynnistyi suomalaisen jalkapallon uusi ajanlasku, kun Päijät-Hämeen maakunnassa sijaitsevassa kaupungissa Lahdessa syntyi kuningas. Hän sai nimekseen Jari Olavi Litmanen. Jeremenko, Mika Väyrynen, Furuho, Tsikojer, Atik Ismail, Miklu Forssell, Kauko, Niemi, Paatelainen, Schüller, Kamara, Hyypiä, Moisander, Joonas, Kolkka, Lukas, Radetski, Valakari, Nurmela, Hirvi, Kottila, Markku, Rive, Kanerva, Pukki, Pohjanpalo, Palman, Lidman, Tolsa, mutta kaikista paras heistä on Jari Litmanen, Jari Litmanen, kuningas, kuningas, Jari Litmanen, Jari Litmanen. Tintti Johansson, Mehmet ja Perpa, Markus Halsti, Arkivuo, Peter Koptev, Shevki Kuutsi, Sjölund, Martti Kuusela, Seksi Futbol Antti Muurinen, Power Pekka Lagerblom, Gunnar Yliharju, Roni Porokara, Paulus Roiha, Rytkönen, Rantanen, Raitala, Rihlahti, Riski, Reini, Bana, Teemu Tainio, Veli Lampi, Tihinen, Kallio, Heikkinen, mutta kaikista paras heistä on Jari Litmanen, Jari Litmanen, kuningas, kuningas, Jari Litmanen, Jari Litmanen. Uskomaton futaaja, esikuva, idoli ja loistava roolimalli, eikä ole vieläkään uransa lopettanut. Jari Litmanen, Jari Litmanen.